Tiesitkö, että Pride-lippu on kaapattu? Jokavuotinen Pride-kuukausi on käynnissä, moni yritys, kunta ja muu organisaatio liputtaa sen kunniaksi ja moni pitää lippua myös esillä ympäri vuoden vaikkapa someprofiilissaan. Mutta hetkinen, lippu ei aina näytä siltä samalta tutulta sateenkaarelta, koska se ei ole sitä. Olisi hyvä, että liputtajat tietäisivät, minkä puolesta he liputtavat. Pride ei enää juhlista aikuisten ihmisten vapautta elää omana itsenään, vaan sukupuoli-identiteetti-ideologiaa, joka vahingoittaa erityisesti nuoria. Sukupuolidysforia, kehoahdistus räjähti yhtäkkiä someaikakauden alussa nuorilla naisilla. Ilmiö oli aikaisemmin erittäin harvinainen. Moni nuori pakenee traumoja, ahdistusta tai kapeita sukupuolirooleja ajatukseen väärästä kehosta. Ja poikamaiset tytöt tai feminiiniset pojat leimataan transihmisiksi oman viiteryhmänsä toimesta. Tai löytävät somesta tämän ajatuksen. Tämä ideologia toimii uuden tyyppisenä homofobiana, koska tosi iso osa näistä nuorista on ihan tavallisia homoja tai lesboja. Ideologia tarjoaa peruuttamattomia hoitoja, kuten hormoniblokkereita, vastakkaisen sukupuolen hormoneja, kirurgisia leikkauksia, ilman riittävää selvitystä tarpeesta, vaikka samaan aikaan klinikoita on suljettu eri puolilla maailmaa epäkohtien takia, kun nuorille on annettu diagnooseja ja hoitoja ihan vaan nopean käynnin perusteella ilman selvitystä, että onko nämä oikeasti tarpeen ja hyväksi nämä hoidot näille ihmisille. Tuore suomalainen tutkimus osoittaa, että hoidettavien mielenterveys ei välttämättä edes parane näiden hoitojen seurauksena. Usein se jopa pahenee. Yksikin katuja on liikaa. Kaikki mun tietämää 5 katuja Suomesta on naisia. Nita, Mira, Sametti, Veera ja sisarlieska. He on kaikki julkisesti kertonut katumisestaan. No entäs nämä Pride-lippujen erot? Vaaleanpunainen, valkoinen ja sininen on mukana tässä uudemmassa progressiivisessa eli edistyksellisemmässä lippuversiossa. Ne on transvärejä ja transaktiivistit puolestaan haluaisi transvallankumousta, jossa ajatellaan, että lapsetkin voivat olla transsukupuolisia ja heillekin annettaisiin hoitoja. Esimerkiksi vihreät ja vasemmisto on kirjannut tavoiteohjelmaansa, että sukupuoli pitäisi voida jo juridisesti muuttaa 15-vuotiaana, koska tällä hetkellä on 18 se ikäraja. Ja he haluavat myös, että murrosikää estävän lääkityksen antamista helpotettaisiin, vaikka tällä hetkellä virallinen suositus on, että alaikäisille annetaan psykososiaalista tukea, ei lääkitystä. Nämä on kaikki myös transideologian eli gender-ideologian tai queer-ideologian arvoja. Gender-ideologia viittaa siis tähän ideologiaan, että sukupuoli on sukupuoli-identiteetti, joka perustuu ihan vaan omaan ilmoitukseen, että sä voit vaan ilmoittaa, mikä sun sukupuoli on. Että sillä ei ole mitään yhteyttä biologiseen todellisuuteen. Nämä on siis myös progressiivisen vasemmistolaisuuden arvoja. Pride-lippu nostettiin salkoon ensimmäisen kerran 25. kesäkuuta vuonna 1978 San Franciscossa Gay Freedom Day-paraatissa, josta sittemmin tuli Pride. Perinteinen sateenkaarilippu on 6-värinen, siinä on punaista, oranssi-keltaista, vihreää, sinistä ja violettia. No oli siinä alun perin vaaleanpunaistakin, mutta progressiivisimmat on sittemmin muokannut lippua moneen kertaan. Vuonna 2017 lisättiin musta ja ruskea raita korostamaan rodullista monimuotoisuutta, ettei syrjittäisi tummia queer-ihmisiä. Lipun mustaa raitaa käytetään myös sisällyttämään HIV- ja AIDS-potilaiden asia. Vuotta myöhemmin tuli edistyksellinen lippuversio, jossa on vasemmalla tämmöinen terävä nuoli, joka symboloi edistystä eteenpäin, ja transvärit vaaleanpunainen, valkoinen ja vaaleansininen. Vuonna 2021 tuli intersukupuolisuutta kuvaavat värit, keltainen kolmio ja violetti ympyräkuvio, ja se lisättiin joihinkin lippuversioihin. Näiden yleisempien versioiden lisäksi on lukuisia muitakin lippuja. Oma lippunsa on esimerkiksi panseksuaaleille, polyamorisille, ei-binäärisille, genderfluideille, eli identiteetään liukuville ja niin edelleen. Tämä progressiivinen lippu on yhä suositumpi. Käytännössä se liputtaa sukupuoli-identiteetti-ideologiaa, ei pelkästään enää homoseksuaalien oikeuksia.
Itse asiassa moni homo kokee, ettei lippu enää edusta heitä ja heidät on unohdettu Pride-tapahtumasta. Homoseksuaalit ei tarvitse sairaanhoitoa, toisaalta trans- ja intersukupuolisuus on kaksi aivan eri asiaa, sillä intersukupuolisuus on fyysinen ominaisuus eikä identiteetti. Eli onko tosiaan niin, että kaikki tämän progressiivisen lipun valinneet liputtaa lasten medikalisaation ja transition puolesta? Esimerkiksi monen kaupungin ja kunnan saloissa liehuu nimenomaan tämä uudempi progressiivinen lippu. Mä oon melko varma, että moni ei tiedä, minkä puolesta he liputtaa valitsemalla tämän lipun. Tai ei välitä ottaa selvää kiusallisista eettisistä kysymyksistä. Tärkeämpää on, että suostuu kaanoniin ja viralliseen arvoasetelmaan, sellaisten mantrojen toisteluun, että kaikki saa olla omia itsejään ja rakkaus kuuluu kaikille. Mutta mitä tekemistä murrosikäisten eli keskenkasvusten tai esim. Mielenterveysongelmien kanssa kamppailevilla on sen kanssa, mitä on jokin todellinen minuus tai jos on autismikirjolla tai traumatisoitunut tai ympärillä on niin ahdistelevia tai ahdasmielisiä ihmisiä, että nuori inhoaa rooliodotuksia ja se heijastuu omaan kehoon itseinhona. Mitä tekemistä korulauseiden kanssa on tällaisissa vaikeissa tilanteissa? Nykyinen setalainen ja Pride-tapahtumien queer-ideologia houkuttelee keskittymään identiteettiin ja ulkoisten identiteettimerkkien esittelyyn ja niiden käyttämiseen identiteetin rakennuspalikoina. Ei se ole mitään yhdenvertaisuutta saatikka suvaitsevaisuutta. Brittiläinen LGBT Alliance on tiedottanut juuri, että lesbot, homot ja biseksuaalit menettävät oikeuden määritellä itsensä ja saada äänensä kuuluviin. Yritykset, järjestöt, viranomaiset, tiedotusvälineet pakottaa kutsumaan heitä LGBTQ-yhteisöksi. Tämä on ongelma, koska moni TQ-ideologian ajatus on homofobinen. Esimerkiksi se, että mies voi väittää olevansa lesbo. Katsos, jos hän kokee olevansa nainen, mutta tykkää myös naisista. Sitaatti LGBT Alliancein tiedotteesta. Olemme huolissamme LGBTQ+-merkistä. Vaadimme organisaatioita kertomaan avoimesti, mitä tuo plus tarkoittaa, ketkä siihen kuuluvat, mitä yhteistä heillä on, millä perusteella heidät liitetään lesbojen, homomiesten ja biseksuaalien kanssa samoihin lakeihin, työpaikkasääntöihin ja syrjinnän vastaisiin ohjeisiin. Edelleen näkee myös versio tästä perinteisestä Pride-lipusta. Elixian apissa on kuulemma perinteiset sateenkaariliput, mutta City Centerin salin tiskillä on trans- ja intersukupuolisten asialla päivitetty lippuversio. Tampereen seurakunnat liputtaa seksuaalivähemmistöjen Pride-lipulla. Tosin kulkuessa heillä oli risti, jossa oli progressiivinen eli tämä niin kovin edistyksellinen lippuväritys. Mänttä-Vilpulan Serlachius-museo sometti perinteisellä versiolla. Terveyden ja hyvinvoinnin laitos THL toivottaa somessa: hyvää Pride-kuukautta, julistamme yhdenvertaisuutta ja nostimme Pride-lipun salkoon. Olemme myös tänä vuonna Helsinki Priden yhteisökumppani. Teemana on vapaus kasvaa. Nuorten hyvinvointi rakentuu arjen teoista, siitä, että jokainen kokee olevansa hyväksytty, arvokas ja turvassa. Järjestämme myös kaikille avoimen luento- ja keskustelutilaisuuden sateenkaarinuorten hyvinvoinnista. Mitä tiedämme ja mitä voimme tehdä? Tilaisuudessa on kouluterveyskyselyn tuloksia ja väestötutkimusasiaa. THL:llä on omaa tutkimustoimintaa ja oma terveyden ja hyvinvoinnin tulevaisuusohjelma. Ohjelma tuottaa tietoa väestön fyysisestä, psyykkisestä ja sosiaalisesta hyvinvoinnista ja terveydestä, hyvinvointieroista sekä terveyden ja hyvinvointiin vaikuttavista riskeistä ja suojaavista tekijöistä. Mutta ilmeisesti siellä ei ole mukana esim. Psykiatrian alaa, joka kritisoi nuorten sukupuolta muokkaavia hoitoja. Heidän somepostauksissa ei kuulemma enää näy kaikkia asiallisia kommentteja, joita sinne oli laitettu kriittisiltä ihmisiltä, ja he sulkivat lopulta kommentointimahdollisuuden. Toki moderointi vie aikaa, mutta ikävää, jos he oikeasti poistaa asiallista kritiikkiä. Luontoliitto. Sateenkaarinuoret kohtaavat edelleen Suomessa ja maailmalla vihaa, syrjintää ja häirintää. Se on vakava ihmisoikeusongelma ja aiheuttaa nuorissa pelkoa, surua, ulkopuolisuuden tunnetta ja ahdistusta, heikentäen terveyttä ja hyvinvointia monella tapaa. Moni sateenkaarinuori kohtaa vihapuhetta erityisesti digitaalisissa ympäristöissä. Suomen translaki ei uudistamisen jälkeenkään ota huomioon lasten ja nuorten oikeuksia.
Ai miten laki ei huomioi? Ai siten, että juridista sukupuolta ei voikaan vaihtaa heti 15-vuotiaana, kuten vasemmistopuolueet olisi kenties halunneet jo translain säätämisen aikana. Kannattaako Luontoliitto kenties myös murrosiän kehitystä estävän lääkityksen jakelua teineille? Kun Erika Wigman loukkaantui, kun kaikki presidenttiä myöten hehkutti Ruotsin Euroviisu-edustaja viime vuonna, Wigman päätti edustaa itseään ja mietti hetken, ottaisiko Suomen lipun sijaan viisukulkueeseen Pride-lipun. Mitä Wigman olisi Pride-lipulla edustanut? Miksi toimittaja ei kysynyt tästä tarkentavaa kysymystä? Toimittajat ei ota esiin Pride-lipun eri variantteja ja ideologisia eroja ja käynnissä olevia poliittisia kiistoja. Sametti-orkidea YouTube-kanavan Sametti puhui ensimmäisessä tämän vuoden Pride-striimissään, että aktivistien puheissa on yleistynyt puhe alaikäisistä ja Helsinki Pridella on paljon nuorille suunnattuja transsisältöjä. Esimerkiksi tämmöinen feikki kalukukkaro-työpaja 13-17-vuotiaille. Että voi tehdä tällaisen niin kuin feikki-elimellä niin kuin housuihin pullottamaan. Ei yhtään houkuttele mihinkään transitioon tollainen. Helsinki Pride-yhteisön vuoden 2026 pääyhteistyökumppanit ovat Bauer Media, Dottir, Forum, Helsingin kaupunki, Lidl, Milton ja Strawberry. Kannattavatko he kaikki gender-ideologiaa, joka sisältää väistämättä eettisiä kysymyksiä lääketieteellisesti ja poliittisesti? Katukuvassa näkyy paljon progressiivisia lippuja, ainakin suurimmissa kaupungeissa. Helsingin Pride-viikko ei vielä alkanut, mutta Forum ja Stockmann liputtaa tänäkin vuonna progressiivisilla lipuilla. Stokkalla on tämmöinen oma versio S-kirjaimen kera. Hotelli Klaus Kohn lippu on intersukupuolisten lippu. Hotelli St. Georgen edessä on progressiivinen versio. Pride-ratikka liikennöi Helsingissä ympäri vuoden progressiivisella lipulla. Globe Hope-firman mallisto juhlistaa monimuotoisuutta ja yhdenvertaisuutta koko kirjossaan. 5 € jokaista myydystä Pride-tuotteesta lahjoitetaan SETA ry:lle tukemaan työtä yhdenvertaisuuden ja ihmisoikeuksien edistämiseksi. Espoon Tapiolan kulttuurikeskuksen edustalla liehuvat edistykselliset liput ja VG:n luona myös. Jotkut kirjastot pitää lippua koko ajan esillä. Ja tosiaan someprofiileissa saattaa olla ympäri vuodenkin. Transmies-nimimerkki Hyrakoidea harmitteli somessa jo aiemmin tätä muutosta. Espoon näyttelykeskus VG:n nettisivuilla hänen ensimmäinen reaktionsa oli: anteeksi, onks mut vahingossa ohjattu Setan sivuille vai mihin mä oikein tulin? Kuvittelet varmaan olevansa inklusiivisia ja turvallisia. Transseksuaalisena tämä tuntuu kuitenkin lähinnä dystooppiselta. Drag-työpajoja siellä sun täällä jopa 14-vuotiaalle ja nämä kultistien liput heti näyttelykeskuksen etusivulla, vaikka keskuksen teemana ei käsittääkseni ole äärivasemmistolaisuus eikä seksuaalisuus, vaan sen pitäisi olla monipuolinen museoiden, näyttelyiden ja tapahtumien keskus. Tämän takia enää voi edes luottaa kulttuuriin, sekään ei ole enää mieltä kohottava levon ja inspiraation paikka, joka antaisi hengähdystauon, vaan myös kulttuuri on liittynyt lisäämään tätä yksinäisyyttä, toivottomuutta ja pohjatonta surua. Tampereella uutisoitiin, että keskustan lippusalkoihin nousee Priden ajaksi sateenkaariliput. Myös Hatanpään valta ja Vuolteenmäki saavat sateenkaariliputuksen. Hämeensillan patsaat verotaan Pride-huiveihin ja Tammerkoski valaistaan sateenkaaren värein. Vuonna 2022 Sinuiksi ry:n eli Tampereen Setan graafikko keräsi yhteen useiden kymmenien silloin tiedossa olleiden Pride-lippujen värikoodit ja kaikista eri identiteettilipuista koottiin kaikki värit yhteen Tampereen sateenkaarilippuun vuonna 2024, eli Tampereella on ihan oma versio tästä lipusta. Lisärajojen ansiosta lippu kuvastaa entistä paremmin ihmisten monimuotoisuutta ja väreillä on myös rinnakkaisia merkityksiä. Esimerkiksi harmaa löytyy aseksuaalien ja sukupuolottomien Pride-lipuista. Musta puolestaan viittaa sekä nahkaa rakastavien alakulttuuriin, mutta myös polyamoriaan ja drag-kulttuuriin. Lisäksi lipun musta ja ruskea kunnioittaa ihonvärien ja etnisten taustojen monimuotoisuutta, kertoo kaupungin yhdenvertaisuuskoordinaattori Mikko Alakapee. Tampereen lipusta löytyvät myös vammaisten Pride-lipun värit. Voimme ylpeänä sanoa, että Tampereen 13-värinen Pride-lippu on yksi maailman tiedostavimmista Pride-lipuista.
Ja Pride-lippu edistää ihmisiä perusoikeuksia, perhe- ja seksuaalioikeuksia, lasten oikeuksia, itsemäärittelyn oikeutta, moniperustaista yhdenvertaisuutta ja kaikkien sukupuolien tasa-arvoa. Väkisinkin herää kysymys, valkopestäänkö tässä lasten medikalisaatiota? Mitä tarkoittaa kaikkien sukupuolien tasa-arvo? Ei ole kuin 2 sukupuolta. Identiteetti ei voi oikeuttaa esimerkiksi miestä urheilemaan naisten sarjoissa. Somessa pyörii juuri videoissa miespainija tarttuu 15-vuotiaista tyttöpainijaa haaroista. Tyttö ei edes tiennyt painivansa miehen kanssa. Joulukuussa 2024 Tampere laitettiin vireille sateenkaariratikka, joka on nyt aloittanut liikennöinninsä ja se liikennöi vuoden loppuun asti. Hämeensillan patsaat sai tämän progressiivisen värisuoraan ja pormestari Ilmari Nurminen itse nousi nosturiin ripustaan nämä huivimaiset liput patsaille. Kaupungin somessa Ilmari Nurminen, jokainen saa olla juuri sellainen kuin on. Pride merkitsee rakkautta, tasa-arvoa ja iloa. Ja apulaispormestarit mainitsee myös ihmisoikeudet, tutustutaan toisiimme erilaisuuksinemme. Rakkaus kuuluu kaikille. Toi on ratsastusta homojen asialla. Mukaan liputetaan seksuaalisen vapauden puolesta, vaikka Pride on jo monta vuotta ollut gender-ideologian asialla. Viime vuonna mun haastattelema homomies Sami Montel kertoi juuri tästä. Samoin Lesbo Sametti onkin puhunut tästä. No, tänä vuonna Tampereella on oma Pride-tapahtumansa miehille, mutta lesbojen tapahtuma on avoin muillekin kuin aikuisille naisille. Manse Pridella on vuosittain vaihtuva teema, joka on tänä vuonna ilo ja toivo. Järjestäjä kommentoi, toivottavasti Pride-viikon tapahtumissa voi haaveilla ymmärtäväisemmästä ja paremmasta tulevaisuudesta. No, perustellusti voi kysyä, miten progressiivinen gender-ideologia liittyy näihin korulauseisiin. Pitäisikö olla ymmärtäväisempi alaikäisten medikalisaatiota kohtaan? Onko nuorten transitiointi ilman lääkäreiden portinvartijuutta parempi tulevaisuus? Vastuulliset valinnat ei välttämättä ole sateenkaaren väristä ilottelua, vaan harmaata, tylsää vastuunkantoa. Pormestari Nurminen toisti tämän omana itsenään olemisen Pride-kulkuepäivän puheessaan raatihuoneen parvekkeelta. Kenenkään ei pitäisi joutua rakentamaan itseään uudelleen siksi, ettei perhe hyväksy. Häh? Toihan kuulostaa ihan gender-kritiikiltä. Älä muokkaa itseäsi naiseksi, jos olet femiininen poika. Pysy omana itsenäsi. No, Nurminen puhuu tietysti homomiehen suulla kokemuksista, joita ihmisillä on esimerkiksi sukulaistensa kanssa, jos he ei hyväksy erilaisuutta. Hän skippaa täysin tämän nykypriden muuttumisen ja nykyagendan. Politiikkahan on jo homojen puolella. Pride-kulkuessa kaikui Tampereen kaduilla sun keho, sun valinta. Niin, mutta miten se liittyy valtioon mitenkään ja terveydenhuoltoon? Pride on iloa, Pride on kapina, Pride on protesti. Mitä kapinoidaan? Suuri osa ajattelee, että stereotypioita pitää vastustaa jollain muulla tavoilla kuin kajoamalla kehoihin medikalisaation eli lääketieteen keinoin. Suurin osa ajattelee, että sukupuoli on biologiaa, eikä sitä muuta se, että SETA-aktiiviset verhoaa tavoitteensa ihmisoikeuksiksi. Aktivistit jaksaa haukkua transpolia, koska se ei vaan automaattisesti anna hoitoja kaikille, jotka sitä vaatii. Ja tietysti näissä kulkuissa nykyään on kaikkia muitakin tavoitteita kyltissä. Opin uuden termin omnikos tällä hetkellä kuvaamaan sitä eri poliittisten tavoitteiden niputtamista yhteen. Tiesitkö, että Ikean sininen hai-pehmolelu Blow Hai on jonkinlainen transikoni ja suojelija? Väki alkoi ostaa sitä muun muassa lahjaksi transitioituneille kavereilleen ja Ikea lähti tähän hypeen mukaan. Ikealla on kampanja nettisivuillaan ja osassa someistaan. He jakaa ohjeita, miten olla hyvä ally, eli tämmöinen sukupuolivähemmistöjen liittolainen. Ota aikaa inklusiivisen kielen opettelulle ja omaksu heidän kertoma kokemus, mene mukaan Prideille ja käytä pronomineja. Mä en voinut uskoa korviani, kun törmäsin jonkun Valion tukun somessa tämmöiseen vastaavaan kulttimaiseen puheeseen. Organisaatio yksi toisensa jälkeen haksahtaa tämän samaan kulttipuheeseen. Ja on olevinaan mukaan jotenkin suvaitsevaisia. Yhdessä Ikean somesta oli siis ihan käsittämätön postaus. Suuri osa heikuttaa tätä Ikean Blow Hai-meininkiä, mutta sitten eräs nainen kirjoittaa
My daughter loved her multiple blowhighs. She died by suicide and I had one of her blowhighs cremated with her, so she has it forever. Sydän, Pride-lippu, translippu. Eli äiti kirjoittaa, että hänen tyttärensä rakasti tätä Ikean blowhighta ja hän teki itsemurhan ja tämä äiti polttohautasi tämän pehmolelun tyttärensä kanssa, että hänellä on se ikuisesti. Ja siis Ikea vastaa tähän, että That's so beautiful, Jennifer. We are truly deeply sorry for your loss. Eli Ikea vastaa todella kaunista ja olemme todella pahoillamme menetyksesi vuoksi. Mä oon sanaton. Jos oot katsonut yhtään mun muita videoita tai seurannut tätä ilmiötä, niin tiedät, että nuorisopsykiatrialla sukupuoli-identiteettiahdistuksesta kärsivillä nuorilla on erittäin vakavia mielenterveysongelmia. Ja useiden tutkimusten mukaan sukupuolta muokkaavat hoidot ei vie niitä ongelmia pois. Ikea Suomi lahjoittaa heinäkuun loppuun asti osan jokaisesta myydystä Storstomma sateenkaarikassista Helsinki Pride-yhteisön työhön. Verkkouutiset kertoi vuonna 2023, että Helsinki Pride-tapahtuman järjestävälle Helsinki Pride-yhteisö ry:lle tuli voittoa 513 000 eli yli 500 000 euroa. Tämä asia ilmeni Talouselämän tekemästä selvityksestä. Selvityksen mukaan julkiset toimijat ovat maksaneet avustuksia, kumppanuusrahaa ja muuta rahoitusta Helsinki Pride-tapahtuman tukemiseen ja sitä järjestävän Helsinki Pride-yhteisön toimintaa yhteensä yli 1,9 miljoonalla eurolla vuosina 2019–2023. Helsinki Pride-viikko on kesäkuun lopulla ja Yle uutisoi just, että Helsinki Pride vaatii henkilöstöä allekirjoittamaan sitoumuksen, etteivät jaa tietoa työnantajan asioista 6 kuukauden palkan perimisen uhalla. Helsinki Pride oli jo vuosi sitten otsikoissa ongelmallisen ja autoritäärisen ilmapiirinsä takia. Helsinki Pride-yhteisön puheenjohtaja kertoo, että salassapitovelvollisuus koskee esimerkiksi liikesalaisuuksia. Huvittavaa on, että gender-aktivistit valittaa, että on olemassa hyvin rahoitettu anti-gender-liikehdintä, joka näkyy Suomessakin. Kuitenkin Suomen Akatemia myönsi juuri melkein 600 000 euroa anti-gender-tutkimukselle. Myös viime vuonna rahoitettiin vastaava tutkimus. Kuinka monta gender-kriittistä tutkimusta on rahoitettu? Et kuka tutkisi gender-ideologian poliittista taloutta? Leijona kuuluu kaikille. Mikko Rasila suunnitteli Jääkiekkoliitolle leijonapaidan progressiivisen lipun värein. Jutussa Rasila muistelee lapsuuden tärkeitä lätkämatseja, joita kävi katsomassa kavereidensa kanssa. Osa hänen seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen kuuluvista tuttavuista ei halua tulla jäähalliin ollenkaan. Hypermaskuliinisuus, aggressiivisuus, uhkaavuus ahdistaa. Talvella Rasila mietti, mitä tehdä LGBTQIA+-aktivistina. Sitten tuli tämä Pride-kohu TPS:n ottelusta. Se oli Rasilan mielestä sydäntä särkevää seurattavaa. Juupas eipäs vääntöjä ei pitäisi olla enää kuulemma. Rasila puhuu rakkaudellisesta vastarinnasta. Jääkiekkokulttuurista pitäisi tulla sellainen, jossa avoimuus on mahdollista ilman pelkoa syrjinnästä tai pilkasta. Kisakatsomossa identiteetti ja arvot näkyvät ilman itsen piilottelua. Kuulostaa old school homoasialta, mutta siis miksi Rasila sitten valitsi progressiiviset värit tähän leijonaansa? Savinainen kohun aikaan Turun Seta kommentoi Turun Sanomissa, että Pride ei ole ideologia. Mutta ideologiahan on aatejärjestelmä, arvojen, uskomusten ja tavoitteiden kokonaisuus, joka ohjaa ihmisten tai ryhmien toimintaa, tulkintoja maailmasta ja pyrkimyksiä vaikuttaa yhteiskuntaan. Miten niin ei ole ideologia? Joku muistutti, että ideologiasta on myös olemassa marksilainen määritelmä, jossa ideologiat ovat vastakkaisia todellisuudelle ja että Suomessa itse asiassa taidetaan usein tarkoittaa tätä määritelmää. No, kyllä sekin kuvaa nykypridea. Mutta pointti on, että puhumalla vain universaalista yhdenvertaisuudesta peitetään poliittiset tavoitteet, kuten alaikäisten transition edistäminen. Sanokaa suoraan, mitä te ajatte ja mitä ette aja lipullanne. Kaikki, jotka liputatte. Te ette voi väistää tätä poliittista kiistaa.
Ilta-Sanomien Pallokerho-podcastissa käsiteltiin keväällä savinaiskohua ja todettiin, että työntekijällä on lojaliteettivelvollisuus ja työnantajalla on työnjohto-oikeus. Koska tasa-arvo ja yhdenvertaisuus on Suomessa laissa, niin olisi vaikea estää työnantajan määräämästä sateenkaarilokon käyttöä töissä, koska nämä tasa-arvo ja yhdenvertaisuus on hyväksyttyjä arvoja, kun taas esimerkiksi rikollisjärjestön logosta saisi kieltäytyä. Mutta Pride on verhonnut poliittisesti ja eettisesti kyseenalaiset tavoitteet tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden taakse. Ja Hesari ja Yle komppaa tätä mielikuvaa jutuillaan. Joten ihmiset ei edes tiedä, mikä muutos liikkeessä on tapahtunut viimeisten 15 vuoden aikana. Ei alaikäisten transitiointi tai nuorten naisten itseinho ole mitään arvoja, joita monetkaan työnantajat saatikka urheilijat haluaisi liputtaa. Aktivistit ratsastaa homoliikkeellä ja liittää sen gender-ideologiaan, jossa identiteetistä tehtiin laki. Samoin he ratsastaa yhdenvertaisuuspuheella ja myös aina intersukupuolisten asialla. Savinaiskoulun aikaan monet homoseksuaalit kiittelivät somessa Veli-Matti Savinaista, siis toksista heteromiestä. Tähän on tultu tässä ilmapiirissä. Demokraattilehti lauloi vanhaa virttä. Jos Savinainen halusi välttämättä profiloitua vinkkelistä riippuen joko porilaisena, joskin espoolaislähtöisenä, homovastaisena junttina tai suoraselkäisenä periaatteen miehenä, sen kun. Entä jos Savinainen vaikkapa ajattelee, että sukupuoli on biologia ja hän ei ainakaan halua liputtaa progressiivisen vasemmiston kaappaamaa ideologiaa, joka ei edes ole enää mikään homoliike? Harva vanhempi haluaa liputtaa ideologiaa, jonka seurauksena vaikka oma teini voi joku päivä ilmoittaa, että tarvitsee hormonihoitoja, koska joku somessa niin ehdotti ja sai lapsen ajattelemaan, että sukupuolia on muitakin, vaikka kyse on persoonien eroista, ei sukupuolesta. Crystal Snow kirjoitti, että se, että nuori sateenkaarinuori tai ihan yhtä lailla heteropoika näkee omat sankarinsa jäällä Pride-paita päällä, ei ole mikään pikkujuttu, sillä voi olla valtava vaikutus. Se kertoo, että tässä maailmassa pidetään myös pienempien puolta. Se kertoo, että saat olla oma itsesi. Se kertoo, että sun ei tarvitse hävetä. Kristelillä on itsellä huonoja kokemuksia vuosien takaa homofobisesta jääkiekkokulttuurista, jossa pelaaja ei saanut esiintyä hänen poikaystävänsä roolissa videollaan. No, tämä on taas ihan eri asia kuin tämä transgender-ideologian tavoitteet. Mä en tiedä, mikä on jääkiekkokulttuurin tilanne nykypäivänä, mutta Nikotellen podcastin jaksossa Kiekko-Espoon nuorten leijonien maalivahti Petteri Rimpinen kertoi, että pukukoppikulttuuri on jo muuttunut. Hänen mukaansa, jos joku pelaaja tulisi kaapista ulos, se olisi enemmän kuin ok kaikille eikä kukaan alkaisi kiusaamaan. En tiedä miten on, mutta varmaan on monenlaisia seuroja ja yksilöitä. Hesarin kommenttipalstalla oli taas hyviä kommentteja. Riippumatta siitä, mitä Pridesta ajattelet, niin yksi asia olisi hyvä ymmärtää. Jos et voi kieltäytyä pukemasta Pride-paitaa, niin silloin sen saman paidan pukemisella et voi myöskään osoittaa tukea. Jos sun olisi pakko pukea paita, niin silloin se ei ole tuen osoitus. Ja joku sanoo, että Pride ei ole sama asia kuin tasa-arvo tai seksuaalivähemmistöjen oikeudet, vähän sama kuin et voisi pitää luonnonsuojelua tärkeänä, jos et suostu kannattamaan elokapinaa. X:ssä julkisesti homo Antti Saalinen kirjoittaa, mä todella harvoin tunnen itseni noloksi, mutta viime päivinä olen melkein sitä tehnyt tämän setan aloittaman kohu, vetää mattoa meidän kaikkien seksuaalivähemmistöön kuuluvien jalkojen alta. Onneksi ihmiset vaikuttavat ymmärtävän, että iso osa meistä vähät välittää Pridesta. Joakim Vikelius sometti savinaiskohun aikaan, että huvittavin piirre kohussa Priden ja Veli-Matti Savinaisen ympärillä on, että ainoa kohun osapuoli, joka on kannattanut ihmisten syrjimistä heidän ominaisuuksien vuoksi, on Turun seudun seta. Eli poliittisten mielipiteiden takia kannattanut Savinaisen syrjintää. Moni homo pelkää, että gender-ideologian ympääminen homojen asiaan kostautuu heille. Että heitä pidetään yhä vain friikkeinä eikä aivan tavallisina ihmisinä. Aamulehden Facebook-kommenteissa on aika rumiakin kommentteja ihmisiltä Tampere Pridein ajalta. Niin sanotut metsien maalaisjuntit haukkuu kaikkia, oli ne sitten transsukupuolisia tai homoja. Niin moni toteaa, että just tämän takia Pridea tarvitaan lisää. No mä en ole ihan vakuuttunut, että se toimii asennekasvatuksena.
Toki homovihamielisyyttä olisi varmaan muutenkin yhä, vaikka tähän ei ole sotkettu tätä identiteetti-ideologiaa, koska totta kai se hämmentää ihmisiä verrattuna, että puhuttaisiin vaan seksuaalivähemmistöjen oikeuksista, jotka itse asiassa on jo saavutettu ajat sitten. Tampereen Setan edustaja sanoi lehdessä, että Suomi on edelleen ainoa Pohjoismaa, jolta puuttuu valtion hallinnon laajuinen sateenkaaripoliittinen ohjelma. Tarvittavat uudistukset ovat tiedossa, kuten eheyttämistoimet tulee kieltää, intersukupuolisten lasten kosmeettisista normalisointitoimenpiteistä pitää luopua ja sukupuolen juridisen vahvistamisen esteitä purkaa. Edelleen kyse on siitä, että ihmisoikeudet ja yhdenvertaisuus toteutuvat kaikille. Harmi vaan, että eheyttämiseksi voitaisiin katsoa myös, että suojelee alaikäisiä transitiolta. Ei ole mitään syytä sallia juridisen sukupuolen muuttamista alle 18-vuotiaalta, jotka eivät saa ostaa edes alkoholia eivätkä ajaa autolla. Loppuun sitaatti homomies Laventeli Veikkosen blogin kommentoijalta. Jäin keväällä työttömäksi, tuotannolliset taloudelliset syyt ja sitä rataa. Olin kulttuurialalla ja sinne haluan takaisin. Kuitenkin olen tänään kiitollinen siitä, että sattuneesta syystä vältän Pride-kuukausin muodollisuudet ja juhlallisuudet. Mutta kuka historian oikealla puolella olla voisi vastustaa ihmisoikeuksia? Kuka voisi olla niin julma ja konservatiivinen? Olen onnistuneesti ollut kaapissa viime vuodet läpi koulutustilaisuuksien, turvallisimman tilan periaatteiden ja ylitsevuotavan suvaitsevaisuuden kuplan. Jo pienestä piltistä lähtien on juhlistettava sukupuolen moninaisia ilmentymiä, koska kuka vaan voi olla mitä vaan ja sitä tulee rohkaista. Eräällä entisellä työkaverilla on 2 alakouluikäistä translasta. Näin suoran yhteyden vanhempien ominaisuuksien ja lasten sukupuolikokemuksen välillä. Mutta transiloa vain, transiloa. Juhlaviikko muuttui vaivihkaa kuukaudeksi ja kuukausi yleiseksi ilmapiiriksi, jossa edes vessoja ei toivottaisi neuvottavan asiakkaille sukupuolioletuksen mukaan. Ja tämä vierassari on todella saanut tarpeekseen. Eli olen suvaitsematon moukka, koska kukaan suvaitsevan ei tällaista ilosanomaa, aivopesua, dogmaa, uskontoa, ideologiaa vastustaisi.